Joo, olin tos matkoilla äsken, niin tos 5 minuuttia, niin en päässyt pelailemaan. Kävin tuolla, mitä hemmettiä? Kuuluu joku, Ota Inv-editti, kuuntele. mitä? Nyt tuossa vapaa-ajalla, ota Inv-editillä. Ihan täyteen backytä, timantteja ja kaikkea. Nyt kävi No helvetti, kun ei pääse. Joo, tää on taas Mineri, tää on hieno kukki, niin kun on kasvattanut tänne näin. Ihan ite kasvatin. No en tietenkin, joo vähän voin tehdä. Ei tää pieni selvitys tässä haittaa ketään, et niinku. Kun ette saatte nähdä tällaista aitoa matskua. Joo, tää on näin. Joo, anteeksi tuo äsken, kun en tiedä, jotain höyheni oli mahasta, jotain persiä kävi, kun... Ei jumala, oi! Oh! Ei jumala! Mä melkein puol HP. Joo, tossa oli tällainen kaveri kävi moikkaamassa tossa. Älkää nyt naura. Joo, perjana kun jäi jumiin tähän näin. Puolikas HP. Joo, nyt on tossa laavaakin aika vieressä ja se kaveri on aika vihasen tuntunen, kun se ei oli iloinen tervehtiä. Mä olen viimeksi kun tervehtiin, mä pelin sen tavarat viimeksi, niin se ei tykännyt oikein siitä. Miksei? Tunnisteet erot. Helvetti kun tää Frapsi lagaa nyt tässä. Vois tehdä se... Kyllä tää tästä näin on, anteeksi kun on hiljaa taas toisella unohin puhua tässä näin, kun en muista nyt on... Laita se pois. Perhana kun... Kolmista siellä. Joo, me tehdään kohta tässä näin 5 minuutin päästä tähän kunnon uusi Mineri-päiväkirja. Siellä on niinku kaverit tulee mukaan mainaamaan päiväkirjoja niinku. Hei, tuolla on lehmiä taas. Eikö tää on lammas kyllä hoittaa? Kuuntele mikä säälittävä paska, mikä ääni oli. Taas uusia kukkia, niinku mä tällaista mallista oon aina halunnut. Joo. Ja vois puuta vähän hakkailla tästä näin, kun ei puuta saanut 5 minuuttia, niin syöty. Niin nälkä tulee aina tässä näin. Perhana kun kestää kauan. Täällä on jo 100 viemässä. Perhana kun ei... Muistakaa sit subscribea ja hienoa kommenttia sinne, niin mitä haluat nähdä ensi kerralla, et... Erotiikkaa, jotain... Joo, joo, tällaista erotiikkaa. Tossa olisi niinku taas tuo lammas tossa. Nee. Joo, jätetäänhän se sinne rauhaa taas, että... Jos se sit ensi kerralla haluaisi tavata minua. Oho. Nyt voitais tehdä mä stikkeet tässä, kun ei vähän 5 tuntia. Oho. Mikäs nappi se oli? Eet, joo. Eikö tehdään näitä laatikoita, eikö? Ei kun perhana. Nee. Mä oon aika paljon pelannut tätä laatapeliä, niin... Nyt pitäis olla tällainen buketti. Ansivientti ketti. Mä ensimmäistä kertaa tein tällaisen laatikon, niin mä sain bonusta siitä, niin... Ansivientti ketti. Hei vielä mitä voitiin tehdä? Niin, achievement. Hei kirjoittakaa kommenteissa mitä voitiin tehdä. Ei hemmet, mä unohdin oikees. No mennään se saa jää sit ensi jaksoa, että miten voi unohtaa. Ai niin on, nyt on muista. Stikkejä. Näin, tästä näistä pari stikkiä noin. Sieltä se lehmä mäykyy siellä niin. En oo vielä lopettanut, kun mä vieläkin tein tässä Mineri... Oho, väärä, no tuo. Nyt mennään tänne mainaamaan tonne Minerin päiväkirjoihin, kun tätä katsojat on toivonut, että mentäis niinku hakka puutakin vähän. Eiku niinku mitä nää on nää? Näitä kiviä niin, kiviä. Jumalan kekka, nyt toi kaveri spämmää tuolla Steamissa vaikka ihan saatanasti muuten. Voi lopettaa toi spämmäämisen kun kuulee tän niin. Sitten kun tää YouTubessa niin silloin varmaan lopettaa tän niin. Herra jumala kun toi muutkin tyypit alkoi spämmää.
Herttele isä sentään, kun tästä tulee kyllä toivottu. Tuolla se lehmä vetää. Tuolla. Hei, missä ne kivet nyt helvetti? Täällähän äsken oli. Sit voitte kertoa kans missä ne kaivokset on, kun ei oikein paljon näkynyt täällä. Hei, tuolla näkyy kiveä niin, kun mennään sinne niin. Hei no en tiedä kyllä ei oo. Kauanko on tän kuvannut sit? 15 minaa se maksimi. Täällä on kato vesi. Ja tuolla on juman kekka, kun se on vihaisen näköinen. Sieltä se tulee kuulee äänistä, kun tulee sieltä. Niin ihan vihasena tuolta noin. Vaikka mä en mitään tehnyt. Täältä näin hakataan nyt tätä kiveä taas. Te ootte onks tää nyt niin mukavaa sitten? Että... No niin tää kyllä aika kivaa. Ai niin helvetti, mä haluan sen crafting paskan sinne niin. Kuuntele kun se mäykyy tossa noin se kissa, eiku orava, eiku tää lehmä niin. Ja sä lähetit tuon mun oman videon taas tohon noin niin. Kiitos niin. Joo ja puolikas HP pitää laitetaan kukkia tänne näin niin. Se vähän korostaa tätä. Korostaa tätä. Oho. Mites mä saan nyt ne kivet näkyviin? Eikö mitä muuta tehdä? Ai niin se crafting paska uudestaan. Joo, vedätkää tässä hetki, kun tässä kestää taas, kun täällä sumuakin näin paljon. Mikäs nappi se oli venää? E. Oho. Nyt tää alkaa... Joo, tässä olisi varmaan ensi jakson paikka, kun tähän näin voisi jättää tää peli. Niinku jos te... Tuolla joku viheltelee taas tuolla. No ei juman keikka on nyt mennyt väärä näin. Ei. Tosta noin crafting paska. Ei täällä edes pimeät vielä. Tää no. Mikä tää on? Eikö se ole likaava näytö? No Vittu. Joo. Joo noin. Mikä? Hei kaverin neuvot miten tehdään täällä hottopikkia. Mitä? Hei, mitä helvettiä? Jaa, joo. No. Mitä? Eikö mä hinkos... Sulla on 96 näyttökertaa viemässä. Perikana, no kukat saa nyt jäädä. Eiku tonne, no kyllä kukat saa olla tossa. 96. Noin. Oi. Voitteko te pitää turvankin, kun mä tein tässä manikari päiväkirjaa, niin se olikin. Älkää nyt naurettako siellä paljon on. Siihen nyt puutamaan peliin, niin. Mitäs? Ei juo välillä. Ei, ai niin, anteeksi, juon vettä nyt tähän hetkeen. Hei juman kekka, kun vähän lakas. Teabaggia tähän näet. Ai niin, tähän kivet varmaan valmistuu siellä. No yksi helvetin kivi. Kiitos. En mä jaksa ottaa ne kauan. Noin. Juman kekka toi löytyy tossa ohjelmassa tossa noin. Nyt mennään tästä ne kohta pimeät alkaa tulla niin. Kertaa vinkkejä mitä kannattaa tehdä pimeässä niin. Joo. Se on varmaan heipä hei ja muistakaa kertoa vinkkejä. Kommentoikaa, subscribe, näitä tulee kyllä 5 minuutin välein lisää. Kyllä. Meidän pitää kaivaa nuo kivet tossa noin, kun on niin hienon kaunista näköistä. Niin, episodi... Perhana kun kestää kauan. Ei täällä muuten pysty hakkaamaan muista. Ja tulee 5 minuutin välein uusia. 15 minuutin, niin.